Meillä on alue, mennä. Ei, meillä on vielä mikään kiire. Oi vittu! Jää joo, se on paljon aikaa. Tuolla. Ne on nimittäin vielä siellä ylhäällä. Tuu täältä puolelta ulos, jos tuut. Joo. Siellä on yksi äijä siellä alueella ja yksi on siellä ylhäällä, missä on pingi. Nyt squad ei siis. Please sano, että toi on armori, toi kultainen, mikä tolla. Yes. Kiertänä näitä. Ei vittu, ne näkee. Huomas. Tuo. Se on. Joo. Tuu sinne ajamaan. Tehän laakamaan kaikki. Sain yhden. Nice. Tuolas. Tuolas. Päästään. Toinen arma, toisella armorpäkki kanssa. Osu se kaksi kertaa päähän. Joo. Tuolas, tuolas. Meidän on pakko päästä tänne alueelle päin kohti. Kun. Fuck. Tossa on loput. Mä menen tästä sisään. Joo. Ui saakeli, nyt ne rupes ampuu mua ne. Yks downi! Palo, napalmi! Joo. Heitä napalmi tonne. Ja mitä vittu onko? Felix hitti äkki. Mulla päästä saakka. Kiertää tänne päin. Täältä tulee. Silloin shieldi rikki. Niin on mullakin. Mä puskan sen selkä. Yks downi! Saat suolaa elimi. Joo. Mä vedän shieldi kiti. Täällä on vissi. Joo. Siinä on. Vittu mä huonossa paikka. Yks on shield break. Toinenkin on shield break. Down osi. Se ampuu mua. Ampus äsken. Tossa. Ammusta selkeä vaan. Nice! Hyvä!